Niin. Oikee. Suihkuraikasta iltaa kaikille. Hyvin tässä on tääkin keskiviikko luikahtanut menemään ihan mukavasti. Vaikka ulkona on satanutkin, niin ihan jees on. Mennyt sitten tääkin ilta tästä kohta. Siihen pisteeseen taas, että se olisi kohta nukkuvan meno aika, 7:30 on jo. Hiipii kello, että kyllä se aika runsaasti, aika nopeasti toi eka luikahtaa menemään. Joo. Ja niin, ja meikäläiset on kysytty sitä, että on kysytty jo, mitä toivot joululahjaksi. Ja meikäläinen sanoi, että mä en tiedä vielä, mitä mä toivon joululahjaksi silloin, kun sitä on kysytty. Mutta nytpä tiedän. Nyt mä tiedän, mitä minä toivon joululahjaksi. Uutta pyykinpesukonetta. Vanha alkaa olemaan niin, että se menee tunnit täyteen, että on pakko ottaa uusi. Ei voi enää mitään käytettyä ottaa. Joo, pakko se uusi on. Toivon uutta pyykinpesukonetta. Toi on 15 vuotta vanha, meikäläisellä on kone, että alkaa olemaan kone semmonen, että se kusee alleen, kun ei enää paikat kestä. Niin. Tää kusee alleen, kun ei paikat kestä. Koneella enää paikat kestä, se on vähän niinku eläimissä tai ihmisissä, että sit kun alkaa olla sen ikäinen, että enää paikat kestä, niin tää kusee alleen, kun ei enää pysty liikkumaan, niin se on saman eläimissäkin sen huomaa merkit, jos eläimet tai ihmiset, niin se on kone, tuossa pyykinpesukoneessakin nyt sama juttu, että ei pysty enää se ei toimi niin kuin nuori kasenli. 15 ikäinen, ei jaksa enää. Se on aika hurja määrä sen ikäiselle pesukoneelle ja sillä on aika hurjasti pyykkiä pesty. Mitä meikäläinenkin sillä on nyt tässä yli 12 vuotta sillä pyykkiä rullannut menemään. Näin. On se ikäisiä yli 12 vuotta, jos mä oon sillä rullannut melkein yli 12. Yli 12 vuotta meikäläinenkin on rullannut silläkin pyykkiä menemään pesukoneella. On se jo ikä, että tarvitsi saada jo vähän tuoreempaa, ettei, vaikka sanotaan, että vanhassa se ikä parempi. Vanhemmassa on kokemusta ja viisautta, mutta tässä tapauksessa ei ole. Tässä tapauksessa nuorin on parempi, tässä pitäisi olla semmoista nuorta nyt. Nuo uusi kone, kun vanha alkaa jo leviin käsiin. Että sitä ei ole, vanhaa konetta ei ole enää pelastettavissa, niin kuin eräät yrittää pesukoneita pelastaa. Niin ei tässä tapauksessa pesukonetta ei voi pelastaa. Mennyttä mikä mennyttä, ja häntä ei voi enää pelastaa pesukonetta. Että näin. Ja sitten ruvetaan katsoa tähän nopeasti tähän väliin. Mulle tuli tämmönen. Posti oli tiputtanut. Ja sitten tuli tämmönen. Tämmönenkin tuli. Siis on kuvia. Avaa videolla. Avataan se videolla sitten. Tässä on ensimmäisenä tämmönen. Mitähän tää on syönyt? Täällä ei oo mitään kirjettäkään. Mä avasin tän valmiiksi, että tän voi avata tästä nopeasti. Avataan sitä. Mitäs tätä paljastuu? Täältä tuli tämmönen Blu-ray. Mikähän se sieltä tulee? Kattokaa. Wow! Ja vielä K18. Ja kukas se tässä on moottorisahan ja jonkun puukon kanssa, missä puukossa on toi noi nyrkkirauta. Puukossa on toi nyrkki. Mä haluaisin sellaisen. Kaverilla oli semmonen puukko, missä on toi nyrkkirauta. Puukossa tollain hienosti. Ja vielä tollen moottorin changea. Kuka se siinä karvanaamana on? My
Mandy. Oi, kuka se on? Nicolas Cage. Olisi juonut vaikka 2-2 tossa, mutta 44kin menee, mutta tää voi olla ihan pirun hyvä. Tää voi olla hyvä. Aha. Yhdysvaltojen luoteisosassa vuonna 1983 omiin oloihin vetäytynyt Rick Miller ja Mighty Bloom viettävät rakkauden täyttävää ja rauhallista elämää, kun sadistisen johtama kultti tuhoaa raaasti heidän männyn tuoksuisen valtakuntansa. Radion pakko lähteä epäröiden tunteiselle veriselle ja tulen terävälle kostoretkelle. Eli se lähtee kostamaan, kun häntä tehdään, niin hän kostaa. Tämä voi olla hyvä. Loistava, kiitoksia. Nyt tuli taas elokuvien elokuva taas. Ai että, kun pistetään Blu-ray pyöriin tosta, niin hitto mikä elokuva voi olla. Sellainen elokuvaelämys, että... Ja tuolla putsiraundit kuulumia. Ja sitten on tää yksi, mikä äkkiä katsotaan. Tämä. Avaa videolla. Sitten on tämmönen lappu. Lue videolla. Joo, luen tässä. Tää on aika pitkä. Tää on sitten pitkä. Tää on pitkä. Tää on pitkä kuin nälkävuosi. Koittakaa jaksaa. Tää on näin pitkä sitten. Kun tämä tässä näin. Tää on pitkä kuin nälkävuosi. Isolla oikein, moikka Niilo 22. Kiitos mahtavista videoistasi. Onko nyt lähdetään. Moikka Niilo 22. Kiitos mahtavista videoistasi. Onko sinusta kivaa, kun talvi tulee? Totta kai on kivaa, kun talvi tulee, jee. Minkälaisia videoita haluaisit tehdä talvella? No, mä yritän saada luisteluvideoita. Sitten mä yritän saada sen pulkkailuvideo, jos mä lasken pulkalla jostakin pulkkamäestä. Mä yritän saada videon siitä. Ja jos mä voisin ehkä jos mä saisin stiikan jostain, niin vois vaikka stiikalla luikauttaa menemään pulkalla. Ei kun tuolla jostakin pulkkamäistä stiikalla. Liukurista mä en nyt tiedä, mutta UFOa vois käyttää. Ja siinä olisi nyt ensiksi stiikalla, ei kun tuolla pulkalla voisin koittaa liukumäistä. Sitten mä voisin koittaa stiikalla. Ja sitten vois koittaa sitä UFOa. Ja sitten vielä testata potkukelkkaa. Kuvata video, kun meikäläinen testaa potkuterkkaa jää tuossa lumella, ettei vedetä asfaltin näitä kipinät tulee. Jos ei muuta, niin mä teen vielä semmosen videon, jossakin se tehdään se video jossakin, että vanha potkuterkka vedetään auton perässä niin, että kipinät tulee asfaltilla. Okei, mennään semmoiseen syrjäiseen paikkaan, missä ei ole lähellä muita asutusta hirveesti, ja sitten vedetään jonkun auton perässä kunnolla potkukelkkaa niin, että oikein kipinät lähtee. Mä yritän ottaa sellaisia, jos mä saisin itse olla kyydissä, sen potkukelkan kyydissä, suojat, että pysyy kyydissä, kun vedetään autolla. Sitten oikein kunnolla, että kipinät lähtee potkukelkasta. Kun potkukelkan jalakset ottaa asfalttia vasten, niin vedetään ihan uskomattomasti potkukelkalla. No Esla potkukelkalla ei edes kannata yrittää, kun siinä on ne renkaat. Mutta tavallisella potkukelkalla vedetään jossakin vaiheessa, yritetään saada sellainen video, missä vedetään potkukelkalla asfaltille, että semmoiset kipinät käy, että lähtee. Jep. Sitten.
olisi kiva, jos kuvaisit VT:n kanssa videoita vaikka illan vietostanne, kun juotte vaikka muumilimua ja syötte vekesipsiä. Te olette VT:n kanssa, niin Timo Kahilainen, Heikki Silvennon, niin totta kai. Minusta se video olisi kiva, missä VT joi muumilimua ja sanoi, että vanha kunnon muumilimu on parasta. Se oli, joo. Olen VT:n kanssa täysin samaa mieltä. Oletko sinä maistanut Coca-Cola vanillaa? Olen maistanut, se on ihan jees. Se on minusta hyvää, kun maistoin sitä ensimmäisen kerran noin kuukausi sitten. Ihan jees, se on ihan hyvä. Jep. Oletko käynyt äiteen tuona viime aikoina? No kyllä mä tuossa kipasin. Sunnuntaina kipasin, joo. Muistelen sitä, kun kuvasit äiteen luona, kun kastelit äiteen kukkia. Sinulla on mukava äitee. Yeah. Vastasit viime kirjeeseen, että perunalaatikko on sinun lempiruoka. Minunkin lempiruoka on perunalaatikko. Jep, joo, se on hyvä. Mikään en välitä joulusta, mutta perunalaatikko kyllä, joo. Olisi muuten hyvä, jos vähentäisit lihan syöntiä, eli söisit mieluummin vege. Oletko ajatellut, että sinusta voisi tulla vegaani? No en mä tiedä, tulisiko vegaani, mutta lihan syöntiä vähennetään, kanaa menee. Tai ainakin, että vähentäisit lihan syöntiä runsaasti, se olisi ilmastonmuutoksen ajattelen viisasta. Minäkin olen vähentänyt lihan syöntiä tosi paljon. Liha ei vaan enää maistu minulle, tiedätkö? Muuten, että minäkin tykkään Kotikatu TV-sarjasta. Harmi, ettei sitä näytetä enää TV:ssä. Se oli hyvä se Kotikatu, joo. Mikä on VT-lempiohjelma? No, sanotaan, että VT:llä on Ihmemies ja sitten on Walker Texasista. Se on se, mitä se kattelee kans. Sitten on paljon semmoista muuta, mutta ne on semmoiset ykkös, mitä kattelee. Kun Kotikadusta, oletko sinä sinkku juuri nyt totta kai? Jos nainen pyytäisi treffeille, niin lähtisitkö? Olisiko aasialainen nainen, unelmasi nainen, en mä tiedä ulkomaalaisesta, voi olla. Mut sitten tässä kysytään, vai pidätkö suomalaisista naisista? Suomalaiset naiset on ihan jees. Pidätkö naisella olla lyhyempi pitääkö nainen olla lyhyempi kuin sinä? No, en mä tiedä lyhyempi, mutta pitempikin käy. Haluaisitko, jos nainen olisi sinua pidempi? No, se vähän riippuu, kyllä se voi olla. Ei haittaa, jos on pidempi. Arvostele tämä kirje vielä, eli oliko tämä kirje 0-5 vai 5-5? 5-5. Jatka videoiden tekemistä, koska ne ovat YouTuben parasta antia. Kiitos mestari 22 ja kiitos huikeesta kirjeestä ja huikeet piirustukset tämän kirjeen niin kuin antiin. Että tämä oli hyvin, hyvin toteutettu. Hyvin toteutettu ja hyvin niin kuin piirretty nämä kuvat tähän ja kaikki. Tämä oli ihan loistava. Kiitoksia tällaisesta. Ihan loistavasti toteutettu tämäkin paperi tähän näin. Onko tämä piirretty vai onko tämä valmiiksi? Mutta ihan loistava. Kiitoksia. 5-5. Oli kyllä loistava kirje. Ja ei tässä ollut sen kummempaa, niin ja vielä kerran, kiitos nyt kaikista leffoista, mitä on tullut, mutta ei tästäkin. En ole kuullut tällaisesta leffasta oikein mitään, niin täytyy lähteä tsiikaamaan ja
täytyy antaa sitten arvosana tästä, kun tää on katsottu, niin kyllä tästä pitää se arvosana antaa sitten. Sitten tästä leffasta. Joo, ja sitten mä olen miettinyt sitä, että tähän loppuun nopeasti vielä, niin pitäisikö meikäläisen tehdä yksi uusi YouTube-kanava, missä meikäläinen pelkästään keskittyy elokuvan maailmaan, arvostelen elokuvan ja keskityn, että mitään muuta se videoita sinne ei tule vain elokuvista pelkästään, että se keskittyy pelkästään elokuviin koko, eli se olisi sitten sen kanavan nimi Niilo22Movie. Niilo22 arvostelee. Niilo22 leffa arvostelukanava. Semmoinen kanava, missä meikäläinen arvostelee leffat, mitä olen juuri kattonut, mitä meinaan kattoa ja vähän leffoista, arvostelua leffoista, ettei ne tulisi ihan mihin tahansa videolle. Niin ei, olisiko hyvä? Niilo22 Live, Niilo22 Games ja elokuvan. Siinä olisi 4 kovaa kanavaa, mille pitäisi tumppaa videoita, niin kuin jonkunlaisesti videoita, niin olisiko hyvä? 4 kanavaa, 4 YouTube-kanavaa. Nyt niitä on vaan 3. Eli Niilo22, sitten on Niilo22 Live, Niilo22 Games Live. Siinä on 3 kovaa. Siinä on nyt 3 kovaa kanavaa, mille tulee videoita. Ja sitten 4. olisi Niilo22 arvostelee movie. Arvostelen elokuvia. Olisiko mitään siinä sitten mitään ideaa, mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin oikein mukavaa illan jatkoa. Ja tässä ei juoda mitään kahvia, vaan juodaan julmustipullosta fissyvettä, kylmää fissyvettä. On se vaan hyvää toi Soorastilmin vissyvesi. Täytyy taas hakea lisää patruunoita. Yksi on taas tyhjä patruunapullo, niin pitää hakea kohta lisää patruunoita. Ai. On vaan hyvää. Näin. Mä alan jatkossa vetää vaan vissyvettä ja jätän ostelematta noi sokerilitkut ja tommoset nyt kaupasta, niin mä alan keskittyä tähän vissyyn. Jos mä haluan jotain juotavaa, niin mä juon sitä vissyvettä. Mä teen itse suorasti niin vissyvettä. On se vaan niin hyvää. Näin. Paljon terveellisempää juosta tätä vissyvettä. Soorastrimin pelkkää vissyvettä, kun niitä makuja, mitä saa näihin pulloihin, kun ne on sokerilla maustettuja makuja. Huono, kun on sokerilla maustettuja. Ne Coca-Colat ja sun muut, että voi tehdä itse Coca-Colaa, mutta minäpä en tee. Tai sitten mä teen jotain muuta. Mutta ei tässä sen kummempaa. Joo, ei tänäänkään ole. Tossa mä join kupin. Tänään on 4 kuppia, noin suurin piirtein 4 kuppia vedetty tänään kahvia naamariin. Ei sen enempää. Ei se ole paljon kahvia juonut. Jos 4 kuppia on tänään juonut kahvia, niin ei ole paljon. Näin. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa. Oikein mukavaa illan jatkoa, loppuillan jatkoa teille kaikille. Te olette mahtavia näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.